Moi kaikki tyypit, ja tänään mä ajattelin kuvata vähän Among Usia, ja mä oon ollut vähän joulutauolla. Joo, mä oon todellakin ollut joulutauolla kisasta asti, mutta sori kun ei oo tullut videoita, niin... Turpaki. No joo, mennäänpä tänne. Joo, saat olla mukana. Tosiaan täällä on meillä toi... Kuka toi on nyt? Suomi Cat. Mukana, mutta me päästiin impostoriksi. Ja... Siis tiettekö te sen tuntenut tuotte kryymät? Mut mä en nyt ehkä vielä tapa kyania, eli syania. Syani. Tos meni liia. Syani. Täällä on pinkki. Pitäis, en mä ehkä tapa pinkkiä. Tästä. 4, 3, 5, 6, 5. Ja tosiaan, tilatkaa Suomi Cat YT. Se on tosiaan mun kaverin kanava, joka... Please! Toi sun please. Mut okei, mennään vaikka elektrikaaliin, jos siellä olisi joku... Koska elektrikaali on tappohuone. Joten elektrikaalissa pitää tappaa, joten... Se on kaali. Joo, se on elektrikaali. Se ei ole elektrikaali, vaan se on elektrikaali. Mutta ei siellä kyllä... Ai, tässä on epic. Epic. Tässä on valkoinen. Mä en nyt ehkä tapa kuitenkaan valkoinen! Pitäisikö tappaa? Tosi pari kertaa vaan pinkki. Sitä. Niin. Rip pinkki. Ripperino pepperoni. Pepperoni nyt saa mä oon... niin onkin. Mä oon ehkä täällä putkistossa. Vintissä. Täällä ventissä. Täällä ventissä niin kuin... Mä oon täällä ventissä impostorin hiessä. Mutta mä tuun kyllä varmaan kuvaa Suomi Catin kanssa aika paljon videoita, koska best friendos. Mutta nyt laitetaan tänne, missä se oli. Pistetään itse asiassa tuohon inventoriin. Okei, tuossa on tää Blackia. Blackia. Tää on hyvä Black. tää on hyvä tää meidän enkun kieli. Blackki. Mutta miksi se on musta? No okei, se kyllä haittaa, jos joku potee mustan ulos, joten... Tosin se on kyllä vähän suus laittaa, että why black? Jep. Vähän. Joo, ihan vaan vähän suus. Mut joo. Vähän. Ihan vaan, ei vähän suus. Ihan vaan. Mikä, okay. Mikä tää mun shush on? Shushi. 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 Okei, mun seuraava alkuvuokas nimi tulee ole shushi. Elikkä sushi. Sus-hi. Sus-alaviiva-hi. No ketään ei nyt heitetty ulos, mutta joo. Nyt ei ehkä kande tappaa mustaa, koska muuten vihreitä epäillään. Ja mä en halua, että häntä heitetään ulos, koska hän on mun kaveri. Hän ei ole mun kaveri, mutta hän on silti kaveri ja täällä on... Kaveri? Niin kuin lainaus melkein. Niin. Mistä kirjastosta on lainattu? En mä tiedä. Se on lainattu. Se on lainattu. Toi mun tekois. Miksi meillä on näin hauskaa tää Among Usia? En mä tiedä. Vaikka me todellakin vaan tässä nyt äänitetään tätä ja äänittäminen on niin hauskaa. Joo, äänittely on tosi äänittely. Äänittely. Okei, me näytetään videoon. Joo. Eli... Eli... No... Elikkä... Elikkä... Musta... Musta... Lähde vetää... Lähde vetää... No voinut... Kissan kakka. Hei hei... Hei hei... Tuli ikävä... Tuli ikävä...
Pitäisikö tappaa syön? En mä tiedä. Syön. Syön. Okei, nyt mä teen täskiä tässä. Tee täskiä. Rip purple. Mä menen venttiiliin. Sä olet vintissä. Sä vinttasit. Rip mä! Jep. Hei hei. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Rip minä. Okei. Tota noin. Sanotaan nyt vaikka tänne, että sama, että olen tehnyt kaikki täskit. Mulla ei ole täskejä, by the way. Sulla ei edes ole täskejä. Joten... Sä oot tehnyt ne. Niin. Mä oon tehnyt mun täskit. Niin, sun olemattomat täskis. Mä oon tehnyt ne mun olemattomat täskis. Au! Okay. Sitten tietty toi musta kattoo. Sitten tietty musta kattoo ton video ja sit se on silleen... Te ette nyt näe, mitä mä just tein, mutta... Se tappaa mut. Hehe. Niin. Among Usissa siis. Niin. Okei, näyttää siltä, ettei mua heitetäkään ulos, vaan syöni heitetään bileet. Ulos. Mä lopetan uhaamisen. Okei, nyt keskitytään tähän videoon. Joo. Ja ollaan semmosia kunnon Among Us-tubettajia. Joo. Ja tää botin kestää ikuisuuden. Suonia ei heitettykään. Tää mun ääni, kun mä pidän mun nenästä kiinni. Kuulostaa aika tyhmältä. Niin kuulostaakin. Ei, kuulostaa fiksulle. Joo. Fiksulle. Fiksulle. Okei, punainen tekee siinä täskiä. Siinä ei ole mitään kiinnostavaa. Paitsi punainen tekee siinä täskiä. Ja nyt toi brown. Niin se menee rip minä. Koska se on jo... Eiku, me ei heitettykään ruskeet. Eiku, kyania vielä pois. Kyani. Mä jo äänestin kyania. Siis ei kyan, vaan saajan. No niin, kyan. Mä en joskus sanon kyan. Mä pistän tänne nyt kysymysmerkkejä. Kysymysmerkkejä. Ja nyt me sanotaan bye bye. Heippa. Ei kun siis me sanotaan bye bye syöhanille. Hei, syö. Tai no toivotaan, jos nämä muut pelaajat votee syö, niin... Jos ne votee, niin... Niin. Tosin se tarkoittaa sitä, että rip minä, koska sehän sanoi silloin yhdessä kohtaa, että se on syön tai orange. Niin. Mä kyllä tiedän, mitä tässä käy, koska... Sä just katoit, kun mä kuvasin. Niin, mä just katoin, kun sä kuvasin. Niin. Mutta... Mutta mennään nyt vaikka mä tappamaan Brown. Mä että nämä meidän videoiden äänitykset voi kuulostaa aika tyhmälle. Joo. Et meillä ei ole mitään hienoja mikrofoneja. Meillä on puhelimen mikrofoni. Vaikka sitten kun mä saan kyllä 50 tilaa, niin mä saan semmoinen kunnon sen mikrofonin. Ehkä. Tai no siis. Kyllä mä saan semmoisen. Mun äiti lupasi, että mä saan semmoisen. Ja menkää 5 tilaa Suomikisu YT. Vaikka mulla on 4 tilaajaa ja 1 video. Niin. Ja sekin on vaan sun intros. Mut videoja tulee kyllä lisää. Huomenna mä julkaisen Among Us-videon. Okei, rip minä. Hei. Bye bye! Hei. Älä tungi sitten karvapallo mun suuhun. Hei. Okei.
Okei. Joo. Okei. Tää on päivä Robloxia. Joo. Katsotaan sitten, mikä päivä pelataan Robloxia. Niin. Pelataan 2018 pelejä. Ei, kuvataan siitäkin video. Pelataan sitä, mikä se oli se, missä pitää rikkoa sulut. Ah, Broken Bones. Joo, pelataan sitä. Ja kuvataan siitäkin video. Joo. Te saatte nähdä, kun meidän hahmot tekevät spagatteja. Niin kuin kukaan kysyy, niin meillä kyllä on robuxeja. Niin, meillä on kissaklub. Mulla on rits. Mä en oo rits. Mulla on vaan 6 robuxia, vaikka mä oon kyllä... Wow. No kun mä vain kyllä tuulasin mun robuxeja.